Ville Valo, tervepä terve. Täällä istutaan jossain tyrmän näköisessä kellarihuoneessa. No ei, tyrmäksi voi kutsua. Tämähän on meidän ikioman Remu Aaltosen suunnittelma sviitti täällä Helsingin ytimessä. Tämä on hieno paikka kuin mikä. Ville, mennään itse asiaan kättelyssä. Tears on Tape, uusi levy, Himin 8. studiolevy. Ja mun pitää luntata. Sä tykkäät aina ennen kuin levyt ilmestyy, niin verrata aina johonkin tiettyihin artisteihin. Jaha. Ja sä mainitsit ennen Tears on Tapein ilmestymistä, että kyseessä on Bermudan kolmio. Siinä on Smashing Pumpkins, Black Sabbath ja Roy Orbison. Nyt kun kuuntelet valmista tuotosta, niin miten toi Bermudan kolmio onnistui? Vähän niin kuin Bermudan kolmiot yleensä, että sinne hävii sinne matkan varrella jonnekin, eikä koskaan tuu takaisin. No se Black Sabbath ei voida koskaan ottaa pois, koska ne on niin suuri vaikuttaja meillä vähän samalla kuin Type O Negative. Ja tällä kertaa se Roy Orbison viittaus, ehkä mä tonkin muistaakseni taisin sanoa sellaisiin mestoihin, mitkä ei tiedä Tapsa Rautavaaraa. Että kyse oli sitä, että on se suomalainen vähän synkähkö melankolia kohtaan ne hevit kitarat, niin kuin mitä me ollaan tehty aikaisemminkin, mutta tällä kertaa ehkä yritettiin tehdä enempi niin, että ne kaikki elementit olisi jokaisessa biisissä. Että ei ole yhtä hirveän surullista easyä biisiä ja yhtä hirveän rankkaa rockibiisiä, vaan niin, että sulla on tosi rankka riffi, vaikka Into the Night. Että siinä on sellainen punkkiriffi, mitä voit heiltää päätä sen tahtiin, mutta sitten kuitenkin säkeet ja kertosäkeet on niinku kauniita, melankolisia ja melodisia, sentimentaalisia juttuja, mistä me ollaan tunnettu. No, levyä on ollut tekemässä Hiili Hiilesmaa, joka on tietysti luotto tuotteesti. Tim Palmer, britti heppu, jonka kanssa olette niin ikään aikanaan tehnyt, tai olette aikaisemmin tehnyt paljon töitä. Mitenkä tuommoisen tutun tiimin kanssa työskentely tällä kertaa onnistui? Tuliko teille jotain riitoja? No aina tulee riitoja, mutta on positiivisia riitoja, että se on niin kuin tavallaan rakentavaa kritiikkiä. Eli se on ihan hirveä, jos kaikki tykkäisi aina kaikesta. Et idea tällä kertaa ehkä oli se, että meillä oli aika selkeä visio siitä, mitä me haluttiin tehdä soundillisesti tuon levyn kanssa. Just se, että nuo biisien luurangot on aika nättejä ja melankolisia. Ja me ei haluttu, että siitä levystä tulee liian nätti, vaan me haluttiin rososuutta ja isoja kitaroita. Ja kukaan ei ole parempi siinä kuin Hiili. Ja sitten se, että kun Hiili on aika semmoinen hullu laboratorio-ukkeli, semmoinen keksijä Nero, vähän niin kuin tohtori Frankenstein. Ja sitten meidän bändi on kanssa vähän erikoinen, niin Tim Palmer on taas loistava siinä, että kun me ollaan tehty sitä kuraa, miljoonan raitaa täyteen, niin se osaa kursia kasaan siitä jotain, mikä on kuunneltavaa. Eli siinä mielessä tämä levy muistuttaa mua vähän 2003 vuoden levystä Love Metal. Et se on niinku rosoinen, siinä on paljon eloa, se on orgaaninen, se on rocketerolli ja hikihaisee, mutta se on silti nätti ja kuunneltava ja toivottavasti ikimuistoinen. Siihen pyritään. Miten Ville Valo tekee biisejä? Onko sulla edelleen lähtökohtana se, että sä istut kalsarit jalassa akustisen kanssa himassa ja rämpytät leirinuotio hengessä vai? Nykyään ei ole kalsarit. Mä heitän kalsarit pois. Me on kaikki kulunut puhki. Osa kappaleista syntyy, niin aika paljon melodioista syntyy, että on, koska se on, tai sitten pianon kanssa, mä oon hirveän huono pianista tosi, mutta se on mun mielestä on tärkeää, että kappale on toivottavasti semmoinen, että se toimii mahdollisimman pienellä säästyksellä jo itsekseen, jonka jälkeen me lisätään se niin kuin liha ja läski tavallaan treenikämpällä sen biisin ympärillä. Sitten osa biisistä, Levin vika tai toka biisi When Love Starts to Die, niin se on syntynyt silleen, että mä aloin vain hyräilemään sitä riffiä taksimatkalla treenikämpällä ja mulla ei ollut mitään äänityssysteemiä mukana. Me joudun hyräilemään sitä varmaan puoli tuntia samaa riffiä junnaa omassa päässäni ja ennen kuin pääsin kämpille. Sitten mä nappasin äkkiä Lindeltä kitara ja soitin sen riffiä silleen. Se itse kappale syntyi sitten siinä treenissä varmaan jossain parissa kolmessa tunnissa se koko niin kuin idea siihen. Et se mun mielestä musani ja varsinkin rockitrollin teossa on kiinnostavaa se, että se on aina vähän erilainen se matka sen biisin valmistumiseen. Välissä alkaa niin kuin pienon pimpityksellä ja välissä alkaa jollain ihan muulla. Ja se on nasta, että se ei ole rutiini eikä ole metodi, että se olisi aina niin kuin sama matka A-sta B-hän. No Ville Valo, mä tiedän, että sä tykkäät paljon Sisters of Mercy -yhtyeestä ja Andrew Eldritch, joka on yhtyeen priimusmoottori ja nokkamies, niin hän on maininnut jossain vaiheessa, että hänen mielestä on tärkeämpää, että musiikki koskettaa muutamaa ihmistä syvästi sen sijaan kuin vaikka isoja massoja. Sä oot nähnyt sama haastattelu kuin minäkin. Mitenkä paljon Himmo joutunut tekemään kompromisseja esimerkiksi tossa mielessä, että oletteko te joutuneet taipumaan sen siinä mielessä, että joudutte koskettelemaan mahdollisimman isoja massoja? Niin, tuli suoraan mieleen jotain eroottista isoista massoista ja niiden kosketteluista. Mä dikkaan pienistä massoista, mutta
Tuo Eldritchin juttu, no se on aika charmantti tyyppi, sillä on hauskaa ja kuivaa huumoria ja paljon. Mä ymmärrän sen pointin. Mutta silloin kun tehdään musiikki, niin silloin kun me ollaan treenikämpällä ja väännetään vaikka se incidentaitista riffiä, ja meillä on hirveän hauskaa, ja avataan bissepullot ja ollaan silleen, jes, nyt on hyvä fiilis, ja hiki lentää ja tolleen, niin ei sitä voi tietää, että tykkääkö siitä kukaan. Eli se olennaisin juttu on se, että kun musaa tehdään ja levyä tehdään, niin tehdään se silleen, että meidän bändillä on hyvä fiilis, että meillä on kiva soittaa sitä. Toivottavasti se välittyy sille levylle, joka sitten välittyy sille kuuntelijalle. Että se kuulee siinä jotain uutta ja ihmeellistä, ja niin kuin, vaikka biisit voisi olla synkähköjä tai melankolisia, niin ne on kuitenkin, se on niin kuin semmoista tanssittavaa melankoliaa ja semmoista niin kuin juhlallista melankoliaa. Että sä voit vetää champagnepullo auki samaan aikaan, kun tulee on tippa linssissä. Että siihen pyritään, että se on ihan mahdotonta kysymykseen vastaten spekuloida etukäteen, että kuinka iso tai pieni massa tulee tykkäämään jostain kyseisestä biisistä. Silloinhan me oltaisiin kaikki Beatlesejä. No jos miettii Himin historiaa, niin siitä on 22 vuotta, kun basisti Migen kanssa jossain Oulunkylässä laitoitte His Infernal Majesty -yhtyeen pystyy. Ja Him on päätynyt tähän pisteeseen 8 levyä, jos jonkinmoisia saavutuksia. Miten olette pysynyt kasassa näin pitkään? Ei harmainta aavistus. Toi on vähän semmoinen juttu, että ei uskalla miettiä sitä. Tuntuu, että siinä on joku taika ja sitten sä niinku rikot sen taian, jos sitä alkaa liikaa spekuloimaan. En mä usko, että siihen mitään muuta syytä kuin se, että ennen kuin orkesteri olisi perustettu, niin me ollaan kasvettu yhdessä. Minä ja Linde ja Mige ollaan lapsuuden frendei. Burton Gas, me ollaan tunnettu teiniästä asti. Et me ollaan niinku istuttu tuolla ja juotu bishe, jossa Uspenskin katedraali edessä niin kuin vuonna 1 ja 2, ennen kuin koko orkesteri oli olemassa. Musta tuntuu, että se on niin kuin yksi tärkeimmistä syistä, että mulla on frendejä, eikä 5 niin kuin egomaanikkoa, jotka haluaa rahaa ja mainetta. Me aloitettiin soittaa musiikki niin junnuna, että eihän me tiedetty mistään rahasta mitään, eikä maineesta mitään, eikä tytöistä, eikä autoista mitään. Että ainoa, mikä niin kova juttu oli joku Ossi Osborne tai Motley Crue-videot telkkarista. Että se oli se, minkä takia me innostuttiin tästä aiheesta. Tosiaan, sä olit 15, kun Him perustettiin. Nyt sä oot 36 ja sä oot kasvanut Himin puitteissa. Tai sulla on ollut ainutlaatuinen tämmönen tarina, että sä oot pystynyt bändin tiimoilta kasvamaan. Jos toi 15-vuotias Ville tietäisi, mihinkä hän 36-vuotiaana päätyisi, niin mitä hän olisi siinä vaiheessa miettinyt? Tätähän mä varmaan mietin jo silloin, joka tapauksessa. Pärjää jollain tavalla, joo, koska ei ole vaihtoehtoa. Ei niin, että välttämättä olisi kelonut, että pystyisi, mä olisin varmaan ollut pettynyt, jos mä olisin 15-vuotiaana. Mä kelasin, että mä olisin paljon suositumpia. Mutta koska tavoitteet on pitää aina olla korkealla, mutta tärkeää niin liittyy aiheeseen, mistä puhuttiin aikaisemmin, on se, että tekee sen omin keinoin. Koska itse loppupeleissä, niin mehän ollaan se, jolloin se taakka ja velvollisuus ja vastuu siitä meidän duunista, meidän niskoilla. Ei levyyhtiöillä, ei kellään muulla. Meidän pitää olla tyytyväisiä ja onnellisia siitä, mitä me tehdään. Ja se on se tärkein homma. Niin siinä mielessä kaikki on mennyt hyvin. Mutta mä olisin seonnut, jos mä olisin tiennyt sen etukäteen, joten on parempi niin, että tämä meni just näin.